Grass, Samuli ja Teemu, tervetuloa listaohjelmaan. Kiitos. Terve. Toi teidän eka biisi, mikä äsken kuultiin, niin se on myöskin mukana ihan lähipäivinä ilmestyvällä ekalla levyllä, mutta eikö se alun perin mennyt tarina sillain, että joskus noin vuosi sitten julkaisitte sen omakustanteena ja se meni Radiomafiassa soittolistalle ja sitä kautta sitten isompi levyyhtiökin kiinnostui teistä? Joo, tästä kuuluu erittäin suuri kiitos Radiomafialle todellakin, että siitä ei ollut haittaa, että se soi siellä päivittäin, että levyyhtiö-ihmiset rupes ihmettelemään, että mikä siellä soi ja siitä kiinnostuttiin ilman muuta. Aivan, no, radioiden soittolistoja nykyään soimataan paljon ja Radiomafiakin saa aina jonkinlaista kritiikkiä joiltakin kuuntelijoilta, mutta kyllä sinne selkeästi nostetaan aina silloin tällä omakustanteitakin ja sitä kautta tämä on nyt hyvä esimerkki, että homma saattaa toimia hyvinkin. Kohta kuullaan Bird of My Own, teidän toistaiseksi uusin singlenne. Siinä on jotain semmoista klassista ja vanhaa. Sä sanoit itse, että siitä on tullut yllättäen jonkinlainen crossover-biisi. Joo, että niinku vanhemmatkin, ikään kuin vanhemmillekin suuntautuneet radioasemat on ottanut sen ihan omakseen ja se on hemmetin hieno homma, ettei niinku rajauduta silleen kuuntelijakunnan puolesta ja varmaan siellä on paljon vanhaa, jotain Beatles-vaikutteita. Niin mä just ajattelin, että mä oon siinä kuulevinani jotain niin kuin 60-lukuun viittaavaa tai lähteekö tämä oma musadikkailu just tyyliin ihan osastolta Beatles? Kyllä se lähtee varsinkin silloin niinä aikana, kun aloitettiin soittaa yhdessä, niin se oli kyllä Beatles. No, monta klassikkoa voisi nimetä, mutta ne oli ne. Onko teillä ollut kuitenkin koko ajan selvää, että haluatte englannin kielellä? Se ei ole kuitenkaan se helpoin tie, ainakaan jos se nyt helppo tie ei ole kenelläkään saada levyjä myydyksi ja päästä tavallaan pinnalle, mutta tämä on erittäin kunnianhimoista ja erittäin tyylikästä ja hyvän vastaanoton saanutta, mutta ei tosiaankaan mitään sellaista perussuomalaista. Joo, onhan siinä oma uhkarohkeus ruveta laulaa englanniksi, mutta siinäkin on onneksi ajat hieman muuttumassa Suomessa ja koko ajan kaikki odottaa, että kuka se on, joka todella lähti sille ulkomaille. Ja olennaista on kuitenkin se, että tarvitaan niin kuin kotimaiden menestystä ikään kuin referenssiksi ulkomaille, että se on hirveän tärkeää. Että vaikka tähdätään ulkomaille, niin kotimaa on kuitenkin tärkein tässä suhteessa. Aivan. Teiltä on tullut pikkuhiljaa singlejä tässä viime vuoden ja tämän vuoden aikana. Nyt on tulossa sitten se debyyttilevy, mutta onko tämä single-julkaisu tahti ollut niin ihan tietoista ja olette halunnut tehdä se nimenomaan näitä pikkuhiljaa singlejä eikä sitä levyä heti hätiköidä? Joo, se täytyy olla. Me olisi muuten julkaistu levy tyhjän päälle ja sitä olisi myyty ehkä 428 kappaletta. Siitä oli niin pitkä aika siitä demosta, joka soisi Mafialla tähän levyn julkaisemiseen, että porina ehti hiukan laskea, ja päätettiin, että julkaistaan useampi sinkku, niin saadaan takaisin kuplentaan. Tuossa puhuttiin jo teidän joistakin vaikuttajista, jotka lähtee tuolta ihan niin pop-rock-musiikin tosi isoista klassikkonimistä, mutta mitä täältä nyt sanotaan vaikka 90-luvulta tai tällä hetkellä musiikkia tekevistä bändeistä, niin minkälaisia on teitä lähinnä olevat jotain hengenheimolaisia? No tällä hetkellä, mä osaan tällä hetkellä sanoa hirveästi hengenheimolaisia, mutta eniten meihin on vaikuttanut 90-luvulta just joku U2 ja Achtung Baby, vaikka se ehkä vähiten kuuluu tuosta musiikista, mutta yhtä kaikki me ei hirveästi edes kuunnella musiikkia, kun tästä tulee niinku korvat täyteen musiikkia ihan muutenkin. Ollaan väännetty keikkasetillisiä U2 joskus. Et keikkasettiin saattaa tulla joskus jatkossakin yllättäviä cover-valintoja. Joo, ei tiedä koskaan. Mites toi sanotuspuoli? Se ei ole tuottanut minkäänlaista ongelmaa, nimenomaan englanniksi lauletaan ja sitten kuitenkin tämän suuntaista musiikkia, jossa yleensä sanotukset ei ole niin kuin jossain muussa musiikkigenressä saattaa toimia hyvin yksinkertaiselta pohjalta. No toi sanotuspuoli nyt on sellainen, yleensä aina tulee tehtyä melodia ekaksi ja sen jälkeen sanat. Ja siinä on omat vaikeutensa, kun puhuu suomea kuitenkin äidinkielenä, mutta kyllä se nyt siitä on sutviintunut. Kiitos, menkääpäs tonne lavalle päin, niin kuullaan kohta erittäin tyylikäs kappale Word of My Own tuolta Grass Bandilta, jolta se levy on tulossa lähiaikoina ja kyllähän tuossa on erittäin paljon sitä kunnianhimoa minun mielestäni. Ja jos nyt voi sanoa, että ei kuulosta suomalaiselta, mikä nyt automaattisesti ei välttämättä ole aina hyvä asia, mutta siis tässä tapauksessa se tarkoittaa nimenomaan sitä, että on erittäin, voi sanoa, että semmoista kansainvälisen kuulosta kamaa. Texasista on lähdössä tänään teille myöskin uusi kilpailu ja TLC-kilpailu ratkeaa, mutta ensin tulee lisää tätä Grass Band.